Tervetuloa Finanssialan huipputason podcastiin. Podcasti tarjoaa meidän kuulijoille ainutlaatuisen mahdollisuuden päästä kuulemaan asiantuntevia keskusteluja, syväluotaavia analyysejä, jotka valottavat kansainvälistymisen haasteita, mahdollisuuksia ja parhaita käytäntöjä finanssialan näkökulmasta. Sä tulet kuulemaan kokeiden asiantuntijoiden, yrittäjien ja vaikuttajien tarinoita siitä, miten he on päässyt menestymään ja navigoimaan läpi Yhdysvaltojen haastavassa markkinassa. Jokainen jakso pureutuu syvälle markkinatrendeihin, sääntelyyn, rahoituksen järjestämiseen ja ennen kaikkea brändin rakentamiseen Yhdysvalloissa. Keskustelut tuo arvokasta tietoa niin finanssialan ammattilaisille kuin yrittämisestä kiinnostuneillekin, jotka pyrkivät laajentamaan toimintaansa kansainväliselle vesille. Hei, liity mukaan matkalle, joka syventää sun ymmärrystä kansainvälisestä liiketoiminnasta ja auttaa sua navigoimaan Yhdysvaltojen markkinassa.